Olen oppinut kuuntelemalla mustalista maski ja katomassa. Varata, onske oikee vai väärin, kun mä sieltä käydä. No skipäni säälen pois pojalta pääsen. Ja kyllä kävelään ja niitä, vaikka siipä niitä on ja tiedompi. Onko sä mietitti mitä tää on? Kannaako hoitaa kohtalon? Harhanko jota äpulussa poja? Anteeksi antaa vääryytä kosta. Halvalla myydenä, halvalla osta. Vielä vaan laadunta nappi osta. Missä vaiheessa vaihe turunne kohta? Mitä on välhe, mikä on kohta? Taska on perinne henki. Tu so tiega so tau mi baba natala e kota o kuka sud on kisko tu peli no muka se li so suta e tela ta kuka kuka ke e vieta mi pinta voi lupa Kuda ena na elena ena sangi bako kini kumaske disku vaita tu kiri Aina move it semi city ku usada oda mun misto le kapku kupiku hiri Kuda edellä edellä Sava puhalla mieltä, aloa tai svelien. Tätä sekä hankas, vielä synkä henki. Potilas vielä vanhatonen diagnoosi. Pidon sarve lävistää matadores. Ollaan godes, ollaan ongelmissa. Ruumut riki viiä kokonsertissa. Valve unissa, lennä konsoluetia. Nukkumatta viimahu. Leihoni, jauhoni, milna meni grippi. Pelseessä koita, pai gramma neppi. Risti, kata tuttu, titanikki. Hupa hupa nuoli da sarara Laiva upon se nukana Kuka kipi temen lupana lapi tipu lapi Kupasa kupasa pakkara pasa Kuka kipi temen lupana lapi tipu lapi Kupala sukasa pakkara pasa Pudin pala hukasa Yokai no sunta lista takasfa Nipa lipu parvet mehi no matka Ta kula sura jakso kumota Muni nai hulai nisa ena kulua ja Ena tala tupa jaua pussissa Siksi pidan taska sana kasa haka tussia Ana joka haska saa kuha saa Elma on tassa ja tajan Ana tavis pata Poja pene joto poti spaga Pifini nukumati u e hata Taska na selvitan Ostan kodan pulet ja Yeah, yeah, me, 12 pan, and I know I ain't easy. I can tell you that. But got the tala private card. I cannot let more than that. Get on me, nana, decade. Yeah, man, and I'm in there. Musta listi, listi, hikki, hitti, pizza, pizza, rikki. Niinku mielenterveys listil tai fundamentalistil. Älä ota poika menneisyyttä selkäsi varjossi. Kaikki pienet oivallukset ollu kaikki on se arvosi. Mä kuvittelen autoja äänet valta mereksi. Päivän pyörän pysky tulos siltä näyttää seteli. Jatkuva meteli pään sisään mietin pääsis. Pääautio rantaa mistä lentolipput käärittäs. Vaikka nähdään rikkinäinen fikti. Muuda nää muista palaksiksi. Lista musta sekä taivas. Uppoluslaivas Kerro millä ne tekee Ja mennä ne menee Konse polki jolta maata haavi jälkeen huoli huku Mä herän aamulla tanopa Nuku onko tutu Kun mennä pojaa mä kautta nauda pyytäs Kaukerita paukana Kiinni peli pelta Kuka lerpa kuka herää Me moni Tiedän mitä vetää, saako poike poike kelan. Paskus kysy voissa, lahin puhus toivan, että jokos tulis peri, joissa lapsi ikkei muu mun kaatu.
Otko sa mieti tými tataon. Garma ka hoi tako talon. Harkata na yota e pulu se poya. Anteksi anta vat baru da kosta. Halvalat lirina halvalat osta. Viera van na bi osta. Misa vai hesa e kodu da kota. Mita o valete mita e tota. Pasa on valene pelmin lehenki. E mali yadus ku on. Kenki, me teni me ta pasta selvi, mika on totu ja tiedä, so tell me, papa antala e kota on kuta, sut on kiskoutu peli on muka, liko syytä el tera ta kuka, ku kaikki on viedä, niin mitä voi lupa. Kun oli tieni, mä tiesin, miten mennä tätä kielus. Menestyi ikin meni hyvin, mä se kyrisäinen jutella tiseros. Na masakita, mesu, na hakauka, ya matia, pele, ya bella, ya me paño, paño, mano. Make the scale, yeka, sentiment.